ES, nyt heti osta. Se on aina päivän koko. Energiajuomat saapuivat Suomen markkinoille vuonna 1998 EU:n painostuksesta, vaikka juomien terveysvaikutuksista ei juurikaan ollut tietoa. Juomien suosio kasvoi rajusti markkinoilla jo 2000-luvun alussa. EFS:n julkaiseman raportin mukaan energiajuomien suurimpia kuluttajia EU:n alueella olivat 10–18-vuotiaat nuoret, joista 12% joivat keskimäärin 7 litraa kuukaudessa. 13-vuotias Jonne on nuoresta iästään huolimatta käyttänyt juomia jo useamman vuoden ajan. Aloitin energiajuomien käytön 10 kun frendit joista myös. Alkoi vituttaa, kun koulussa aina väsytti ja piti herätä silleen niin aikaisen. Silloin ekaksi kun aloitin, niin yhdestäkin sai jo ihan hyvät pärinät. Voin kippas silleen nopeasti. Nyt tarvii sen 4 isoa tölkkiä, että saisi pienet. Energiajuomilla ei ole laissa säädettyä ikärajoitusta. Monet kaupat ovat silti päätyneet asettamaan valmistajien suositteleman 15 tai 16 vuoden ikärajan. Kauppojen asettamat ikärajoitukset ovat vaikeuttaneet Jonnen energiajuomien hankintaa. Vittu tommonen ikärajapelleily. Kun 13 V pystyy päättämään itse omista asioistaan. Ei ne kauppiaat mulle myy, vaikka mä näytän vanhemmalta kuin kukaan meidän luokalta. Mun luokan makelle ne kumminkin myy, vaikka se näyttää ihan vittun pennulta. Se kyllä hakee mulle ES, mutta se ottaa aina 50 senttiä hakuja. Jos rahat on loppu, niin joutuu pölliin. Kaupan vartija on ihan vittun nopea ja vaikka se on ainakin 40 V vanha pattu. Yleisimmin käytettyjä piristäviä ainesosia energiajuomissa ovat kofeiini, tauriini ja guarana. Nimestään huolimatta ne eivät kuitenkaan sisällä energiaa sen enempää kuin muut virvoitusjuomat. Energiajuomien runsaalla käyttämisellä on tutkittu olevan yhteyksiä ylipainoon ja rasvamaksan kehittymiseen. Nuorilla käyttäjillä on myös havaittu uni- ja keskittymisvaikeuksien lisääntymistä. Energiajuomissa olevat piristävät ainesosat aiheuttavat riippuvuutta ja sitä kautta vieroitusoireita. Aamuilla käyntiin ennen ekaa ES. Päätä koskee f***sti, kädet tärisee, mutta sit kun saa ES, niin helpottaa. Pärinät lähtee käyntiin. Välillä tulee päristeltyä liian kovaa ja aamulla on ihan f***mainen ES-darra, eikä pykeä lähteä kouluun. Oppo sanoi, että pitäisi ryhdistäytyä koulusta ja luokalle. Matikasta ja aikasta on tullut ehdot, mutta ei kiinnosta.